Huhhuh Jussi, taisi olla aikamoinen rilleri. Kyllä, melkoinen. Hieno voitto teiltä. Kyllä, upea matsi. Kerro ottelusta. Tiukka tällainen hiihtoloman jälkeen hilleri, ehkä perus hilleri Mosanmäellä. 2-1, eka reakki oltiin hävillä ja toka erä alkuun Iikkarit sai pääs 4-1 tilanteeseen, pääsi vähän karkuun, mutta sieltä näytettiin ja päästiin 5-4 siinä tokassa erässä. Niin, mitä tapahtui siinä sitten tuo kopissa ennen viimeistä erää? No siitä tuli meille ylivoima, vähän terotettiin, muutettiin vähän ylivoimakuvio siinä ja muuten terotettiin, miten hyökkäyspäätössä, että miten voitaisiin vähän enemmän hallita palloa sitä kautta. Ja siinä päästiin rököttää siellä ylivoimalla sitten, onko se tasoihin, ja sitten päästiin ohi siellä. Ja peli niin kuin hallinta, pallonhallinta, sieltä on aika paljon meille siinä matissa. Ja päästiin rokottaa aika hyvällä prosentilla sitä palloa sisään. Niin, loppuko kuntokaverilta? Näytti, että teillä oli jalkaa enemmän. Niin kuin tässä. No en mä tiedä, taas on playerit mielessä pojilla. Että en tiedä, kyllä se niin kuin täältä näkyy, että pallonhallinta siirtyy meille ja niin kuin, kumminkin pallollinen joukkue ja siinä puitteissa. Että vähän passivoitu siinä, että en tiedä. Ainakin meidän joukkueella uskoo omaa peliä, pelata rohkeasti ja valita palloa, niin toteutui hyvin tänään. Niin, teillä oli kokeilussa uusi kenttä, hyökkäysvitjana Kautto, Kantanen, Työppönen. Joo. Näytti pojilla luistavan peli hyvin. Joo, siinä on kaksi tuolla Kantasen maankisin käsen vieressä, on kaksi tuollaista vähän nopeampaa kaveria ja toisella vähän enemmän käsiä kanssa, toisella vähän vähemmän. Ja näytti aika pirteet peliä siellä, että niiden kenttää, että pääsi muutamasta riparista työmään hyvin sisään ja pelin kääntyi tosi nopeasti. No sitten, nyt tuli todella arvokkaat 2 pistettä, mitä tämä merkkaa SM-sarjaa meille? No kyllähän siinä vastustajille mulle tulee hirveät paineet siinä katsella, että mitä nyt siellä tapahtuu. Ei me kumminkin, että playereihin ollaan menossa ja peli kerrallaan lähdetään. Tämä oli yksi peli, meillä on 2 kovaa peliä vastassa vielä, meillä on SSV ja Karhut. Olisitko ennen kautta niin uskonut, että me viedään 4 pistettä Indiansin taisteluparista? No sanotaan, että jos ennen kautta, niin kyllä mä vähän olisin vähän pidän happea siinä vaiheessa. Sanotaan, kauden mittaan niin me ollaan kehitetty paljon joukkoina ja yksilöillä menty hirveästi eteenpäin. Ja on tää niinku loistavaa niinku kasvua tulevaisuuteen, että kumminkin ollaan vuotta nuorempi joukkue, että tavoitteet on ensi kaudella, mutta katsotaan mikä asti paket riittää tästä playareihin ja sitten lähdetään miettimään, mitä playareista voisi tulla vastaan. Hyvä. Ei muuta kuin kiitos haastattelusta. Kiitoksia.